Lego Studios 220 Production Pictures Presents. Minun ensimmäinen Lego Star Wars 2015 on just otettu noin kolmisen päivää sitten. Eli maanantaina. Keskiviikkona. Mä en muista, kumpi päivä se oli. Mutta siis se on ensimmäinen pakkaus tänä vuonna olevasta CD:stä. Etsan Speederbike. Oh yeah! Siis voin sanoa tähän vaan ihan sen, että et ihan sikamakee pakkaus ja noi aseet, jumalauta, mä pidän noista aseista eniten, siis tuolla rikaa tuolla. On tuotu takaisin tämä kunnon vanha old schoolin malli, 50 kaliberisen pistoolin malli, eli aidon pistoolin malli vihdoin viimein. No, mutta Sabinella ei ole niitä, vaan ne on vaan luonut minun yhä toisella henkilöllä, jonka mä sitten jossakin vaiheessa vähän niin kuin näytän teille. Tosiaan, se on Etsan Speederbike. Se on siis. Joo, mutta siis jälleen kerran hinta on yliarvostettu Suomessa, koska Suomessa se maksaa 27 €. Miten se on yliarvostettu jälleen kerran? Hinnat yliarvostellaan aina Suomessa. Miksi Suomessa? Ne pitää aina niin helvetin kalliit Suomessa. Juu, no. Sitten me lähdemme minifiguresta liikkeelle, elikkä it's Ezra Bridger. It's a piece Bridger. Ja aika mauton valomiakka. Mä siis sanon tänne, että tää on mauton valomiakka. Onko tää nyt oikeesti joku aloittelijavalomiakka vai mikä tää on? Siis onko tää niinku oikeesti Star Wars niinku ensimmäinen askel menossa sinne konkurssiin? Tällaisen kun te keksitte aloittelevalle Padawanille. Oikeesti? Nää, anna olla. Ihan siisti muuten. Mut joo, siis sillä on kaksipuolinen naama. Ja kuvattu aika hienosti. Samanlainen minifiguri kuin siinä Star Wars Rebels animaatiosarjassa. Sama minifiguri. Joo, no. Sitten meillä on seuraava henkilö, on uusi henkilö ja se on Sabine Wren. Siis Sabine Wren. Joo, no tää on vähän iso tuotantopettymys mulle. Sabine Wrenillä on materiaalinen harniska koko se Rebels tuotantokaudessa ja sillä on tässä tällainen kapinallisuus. Tää on vähän iso pettymys mulle. Mistään kypärä on? Mistään materiaalinen asuste on? Click fix issues to resolve these problems. Pää kiinni, ei tarvi skannaa kertoa. Juu, mut siis. Missä tän niinku harniska on? Siis se materiaalinen harniska, kypärä. Mä olisin odottanut, että olisin tehnyt sen kypärä edes tälle vähintään, mut en tehnyt sitäkään.
siitä, että Leikosta arvoisi laiskintunut laiskintumisestaan. Joo, ja mä tiedän, nämä aseet eivät ole oikeasti tämän, mutta no. Ja aseetpa kuuluvat yhdelle toiselle henkilölle. Ja no, tälläkin on kaksi naamaa. Tällä on siis tämä ja sitten täällä on tämä ilmistelynaama. No, mikä lienekään. Muuten tämä minifiguri on siis ihan sika hieno. Mä pidän tämän tyylistä muuten, mutta siis reaalisuudessa, missä tän se harniska on? Missä harniska? Lego Star Wars, taas toinen pettymys jälleen kerran. Siis te petätte mua nyt ihan oikeesti ihan liikaa. Te menette konkurssiin tän avulla jo piankin. No, sentään hyvät puolet on, että Stormtrooper on sama vanha näkö. Siihen ei loittu mitään uutta. Se on sama vanha uusi Stormtrooper, mitä käytetään siis näissä Star Wars Rebels -tuntokausissa. Sama vanha Stormtrooper. Ja no, naama ei ole mikään naama, on uusin klooninaama ja mun mielestä on jees. Sellainen joku ihme musta pää, niin ei oikein sovi tälle näille kloneille. Joo, no, mutta sen tätä ei ole pettymys. Että minifigurit, kaikki jees, mutta toi Sabriin on iso pettymys ja sitten Ezran palomiakka on iso pettymys mulle. No, mutta me jatkamme eteenpäin ja sitten tulevat Speeder Pikemme. Itse asiassa mä oon vihdoinkin ruvennut katsomaan, sanotaan nyt, että vaikka näin, että nyt on tehty ihan helvetin hyvää työtä vihdoin ja viime joissakin asioissa. Speederbikit eivät ole niitä samoja vanhoja näköisiä speedereitä, vaan ne ovat uudemman näköisiä ja siis mä pidän tästä uudemmasta näköisyydestä enemmän. Toki vanhat tyylit on ihan parhaita, mutta niinku vanhat tyylit käy niinku niin tylsäksi. Nämä eivät käy niinkään. Upea yksityiskohtainen tatu, tatskat on ihan sikasiistit ja tää muistuttaa ihan sitä, no mikä se onkaan, se Rebelsin sitä speeria. Täällä on nämä peruskanuna ampumiset. Elikkä niinku tällä speederillä on punaiset, koska tää on niinku Imperiumin, ja sitten tällä on taas vihreät, koska tämä on sitten näkökapinallisten. Ja siinä on niinku oikein orttikaan. Ai, siellä oli vielä yksi herätys. Mä en sitä tiedä. Siis anteeksi, oli herätys päällä. Wow. No, mut siis joo, mihin mä jäin. Et siis... Että... Mun mielestä ihan niinku sikahienot nämä. Niinku ihan sikahienot kaikki nää tatuoita nää. Ihan sikahienot mun mielestä. Ja uusi niinku tämä ohjaussysteemi. Siellä ei ole sitä niitä peruspikkuja, josta ottaa kiinni, vaan nyt on vihdoinkin nämä. Ja mä voin sanoa kyllä oikeesti, tää on ihan helvetin hieno pakkaus siis, niinku. Ja sitten tietenkin nämä vihreät on Esraa, koska tää on hyvin niinku. No, mutta mun sarjassa nämä on kummatkin hyviksi, koska nämä Stormtrooperit ovat siis kloonisotilaita, jotka ottavat siis tasavaltaa, koska mulla on. Ja nyt tulee mun paras koitos tässä asiassa.
oma muokkaamani minifiguuri, jolla annettiin just teidän kaksi tuplapistoolia ja se näyttää niin helvetin päräsiltä. Siis siinä on siis komentaja Alex Wesker, eli Albert Weskerin kaksosolento, ja siinä on siis komentaja komentaja yli kaikella tavalla. Elikkä siis tää minifiguri on siis kaikista badass, minkä mä oon ikinä väsännyt, ja tää minifiguri. Ohjaroin. Ja te näette ne tuplapistoolit sillä. Nämä tuplapistoolit tulevat pysymään hänellä. Kyllä. Sillä on myös TC-15 rifle, pitkä varsinainen rifle. Sillä on minipistooli ja sillä on kaksi tuplapistoolia. Se on boss ja se on kaikkien näiden Ghost Squadin ylijohtaja, ylipäällikkö, korkea-arvoisin henkilö. Jep. No mut siis joo, mitäs tähän muuta nyt enää vaan sanoo. Pakkaus on hyvä, annan 7 ja plussan siihen nyt ihan hauvikseni. Pakkauksessa löytyy tiettyjä juttuja, mitä mä en odottanut, tai no, pakkaus itse on monipuolinen ja sit pystyy tekemään jonkun legendaarisen taistelukohtauksen, mutta minifigurina Sabrin Frenin asuste on niin pettymys, että sen takia se jääkin 7. Että pakkauksen jos hankkikoon joku, niin hankkikoon sitten sen takia, että tykkää repostuotteista. Ei sen takia, että saa tuplapistoolit. Tai no tuplapistoolit, totta kai kaikki hankkii tuplapistoolin takia, koska mäkin hankin tuplapistoolin takia. Ja kyllä mä noita tulen käyttämään mun mokeissa ja näin poispäin, mutta siltikin siis Sabri Vrenin asuste on niin pettymys, että mä en sano siihen muuta. Mä olisin odottanut, että sillä olisi ollut se materiaalinen harniska ja sietetty se hieno pinkki kypärä, mutta se ei tehty. Ei näin leikosta avasyhtiö, ei näin! Ja menetti konkurssiin kohtapuoliin. Tehkää nyt oikeesti Herran Jumala nähdä nyt oikeita pakkauksia vihdoin ja viimein. Kuten suurimmat pettymykset ovat MTT, AAT. Että tehkää kunnon pakkauksia. Te pystytte suosiossa. Enempää mä en rupea sanomaan mitään. Ominaisuudet, hienot speederit, pystyy tekemään tai ajokohtauksen. Huonepuolet, liian kallis. Jälleen kerran liian kallis, koska perus Suomen maa. Kaikki on niin kallista. Mut siihen päättyy Lego Studio 2220 Production Pictures Ezra's Speederbike arvostelu. Kiitos.